No niin, käytiin vähän, aina menikin vähän ostoksia Turussa ja sieltä lähti mukaan vähän kaikenlaista, kun saatiin ilmatteeksi tuolta nettikaupasta ja sitten ostettiin vähän jotain, mutta aloitetaan nyt vaikka tästä marsujen ostoksista. Ei pellettisäkkiä, mä en jaksanut rahata ulos, mutta ei siinä olisi ollut kauheasti mitään näytettävää, mutta kontista löytyi marsuille ja kuljetusboksi, kun vanha on vähän rämä. Sitten lemmikkiasemalla oli alennuksessa 2 eurolla tämmöset hedelmäsiementikut. Ajattelin, että pojat vois tykätä näistä, mutta nämä ei ole siis häkis koko aika, että nämä on vaan herkkuja silloin tällöin siellä häkissä. Ja sitten vielä 2 tuommoista hammasharjaluuta, kummallekin marsulle oma. Ja tosiaan tämä koetushäkki on tämmöinen ja se maksoi siis 10 kontissa. Tuo on tuommoinen luukku ja sitten tuo takana on tuommoinen juttu. Sitten siirrytään tähän, mikä saatiin ilmatteeksi. Siis nämä kaikki makso, nämä on ilmaisia kaikki tässä. Ja laku, eli mun korsoikin näistä yhden purnukan, vaikka nää on kissan ruokaa, mutta ei se haittaa. Nyt aloitetaan. Ei, tässä on ensin tämmönen kanakuivamuona. Sen kyllä mä lahjoitan ehkä Misulla ja Mosselle Loimaalle. Laku syön näitä kuivamuonia. Sitten tässä on kevyt ruokaa. Sen mä voisin ehkä lahjoittaa mun kaverin kissalle, kun se painaa aika paljon. Ja toisenlaista kanaa ruokaa ja sitten löytyy vissiin lohta. Ei siinä ole noin kuivamuonat. Ja tää siis piti löytää sen tämmönen toosa sieltä, niin sit sai sen ottaa sieltä tapahtumasta. Ja siirrytään sit vaikka näihin purkkiruokiin, ei oo. Täällä on jonkun makosta purkkiruokaa, missäköhän sitä lukee, aitosa. Jotain kanaa. En osaa englantia, niin en tiedä mitä kanaa. Se on samaa makua. Nää on vissiin kaikki samaa. Iik, tässä on kania. Hyi. Tai on jänistä. Sitten on vielä pussiruokaa. Sitten lisää tölkkiruokaa, vielä lisää. Mut joo, ja sitten täällä oli vielä tämmönen lappu. Mutta siis tämä laatikko on ilmanen, ihan ilmanen, ei maksanut yhtään mitään siellä. Jos semmosen vaan löysi sieltä, että se vitsi siinä oli, että se piti ensin löytää ennen kuin sen sai omaksi. Tai siis sen sai niinku pölliä sieltä vaan. Katsotaan, saaks mä nää kaikki mahtuun tänne joten kuten tän toisen sais kiinikin. Itse asiassa nää on paremmin pakattu mitä ne alun perin oli, etten sanoisi. Vaitti vähän tuo näitten tölkkien kaa pikku ongelmaa, mutta laku syö ne alta aika yksikön. Ja laku onkin tuolta arhassa makoilee. No. Kotsia nyt tollaan ja suljetaan sit se, kun te näette osan sisällön. Ja sitten täältä löytyy vielä yksi kassillinen. Tää me ostettiin nettikaupasta. Kaiken kokoisia sopivaa lohiperunaruoka. En kyllä tiedä keopaksi lakulle, mutta saa sitten nähdä. Sitten tääkin me ostettiin sieltä nettikaupasta. Tämmöstä kuivattua kananlihaa, ei kun siis ankanlihaa sitä se oli. Sitten tää ostettiin lemmikkiasemalta. Tää oli kans alessa 2 eurolla. Tämmösiä kanarinkuloita. Tai kanakeksejä, mutta ei ne kyllä kekseet näytä. Sitten nääkin ostettiin lemmikkiasemalta vähän possunkorvia. Ja sitten saatiin näytteet ilmatteeksi. How How Champions liha, riisi, ruokaa. Sitten on
maistiainen niin kuin tota ruokaa, mitä me ostettiinkin. Paitsi eri maku. Ja sit saatiin tämmönen. Ja sit vielä tämmönen. Aika paljon juttuja saatiin niin kuin ilmatteeksi sieltä. Että oli ihan kiva tapahtuma. Laitetaan ne nyt takaisin tänne. Ja ne pysyy hyvin säilössä. Tai siis tallolla. Tosiaan tästä ei puuttunut mitään muuta muistaakseni, mitä eläimiä ostettiin muuta kuin et marsujen pelletit. Koska niitä mä en viittinyt roudat tänne ulos, ettei ne olisi ollut pitkin ruohikkoa kohta. Mut joo. Tää video on sitten tässä. Moikka!